Moikka kaikki, mä oon Muikku ja tervetuloa seuraamaan mun maideita. Eli nyt mä odottelen, että mun omistaja tuo mulle aamupalan ja sitten mennään tarhaan. Nyt mä sain siis tän aamupalan ja nyt mä syön ja sit lähden tarhaan. Ja anteeksi, mutta tää maide saattaa olla aika samanlainen kuin Freijalla. Mutta no, ei nyt voi mitään. Ja sitten vaan tarhaan. Tänne on tullut vähän lisää lunta. Hyi. Nyt mä tosiaan pääsin tuolta tarhasta. Ja mun omistaja lähtee kohta kouluun. Joten tässä oli tää mun aamu. Ja kohta tulee sitten, kun se pääsee koulusta, niin tulee lisää ohjelmaa. Mut siihen asti mä vaan oon mun karsinassa ja juttelen vaikka mun veljen Karon kanssa, se on tuossa mun vieressä. Nähdään sitten päivällä. Mun omistaja tuli äsken koulusta ja nyt mä saan ruokaa. Nyt mä sain mun ruoan ja mä syön. Sitten mä oottelen, että estetreeni alkaa. Kohta mennään siis ulos ja nyt mut varustetaan.